Ruotsin-laiva, missä ei ollut edes karaokea. Niin kuin aika kamalaa. Onks täällä muita karaoke-faneja? Yes, nimenomaan. Tykkääks ihan laulaa? Kyllä, mä en tykkää. Mä vaan tykkään katsoa. Joo, mulla on semmonen outo karaoke-fetissi. Mä tykkään katella, en halua osallistua millään lailla. Mutta erityisesti Ruotsin laivalla se on ihan mahtavaa, kun siellä on suomalaiset ja ruotsalaiset. Ja näille kahdelle kansalle karaoke ei ole sama laji. Teikö oikeasti ruotsalaiset luulee, että karaokeessa pitäisi olla kivaa? Voi ne raukka parat. Ne pitää niinku juhlia, ne laulaa iloisia kappaleita. Ne on kuin Euroviisuissa, kun ne menee sieltäkin silleen digiluu, digileijalla, tittapo mei. Jopa se karaoke juontaja on innoissaan, kun sekin on silleen braa, mats braa, mykke braa. Mut saman tien, kun tulee suomalainen laulamaan, niin se karaoke juontajan äänikin muuttuu. Se on saman tien silleen, ja seuraavaksi tulee Tero Porista. Ja kun Tero ottaa sen mikrofonin, niin laulaako Tero iloisen kappaleen? Ei. Ei, kun Tero on suoraan silleen, minun sydän vuotaa verta. Pakkanen vei perheen. Kakkostyypin diabetes. Sitten se karaoke-isäntäkin tulee silleen, että kiva Tero, mutta älä nyt omasta elämästä laulaa. Sulla on aikuinen nainen menossa. Minä vihaan aikuisia naisia. Ja itseäni. Olen sisimmissäni epävarma miehuudestani. Pelkään aikuisia vahvoja naisia. Ikinä ei laula suomalainen ilosta kappaletta karaokessa. Ei ikinä. Ruotsin-laivalla ainakaan. Tai kerran on kuullut, kun suomalainen lauloi iloisen kappaleen Ruotsin-laivan karaokessa, mutta se kappale oli Den Gliederin, eli ei se ollut ilosta, vaan vittu vahinko ilosta.